No niin, terve vaan. Tää on tää itsensä esittelyvideo. Eli mun koko nimi on Miika Samuel Hentilä. Mä oon 22-vuotias, mutta täytän tuossa huhtikuun puolivälissä 23. Mun ylin-koulutus on ylioppilastutkinto. Mun harrastuksia on kesäisin golfin pelaus ja pyöräily. Ja talvisin mä käyn silloin tällöin hiihtämässä. Ja sitten lihaskuntoharjoittelu ja koirien kanssa lenkkäily. Sitten mahdollinen urheilutausta, niin mulla on oikeastaan ns. 2 päälajia. Eli ala-asteikäisenä mä pelasin jalkapalloa. Ja sitten yläasteella mä otin tenniksen pelaamisen. Mä pelasin sitä aina tuonne lukion loppuun asti. Ja sitten se välistä tuli kokeiltua kaikenlaisia mailapelejä, niin kuin sulkapallo ja squashia. Sitten miksi mä hain opiskelemaan Suomen urheiluopistoon, liikunnanohjauksen perustutkinnolle, niin no, mä jonkin aikaa tiesin, että mä haluan hakea nimenomaan liikunnanohjauksen opintoihin. Ja koska liikunta on aina iso osa mun elämää. Ja olisi kiva saada sitä tehty niin kuin ammatti sen liikunnan ympärille. Ja sitten miksi mä oon justiinsa Vierumäellä, niin me käytiin tuossa talvilomaviikolla perheen kanssa siellä muutama päivä. Niin mä ajattelin, että tänne olisi tosi siistiä päästä opiskelemaan, että hieno paikka. Sitten kerro vähän 3 tavoitettasi, mitä odotat opiskelulta ja liikuntaneuvojan työltä. No opiskelulta mä odotan, että se olisi niinku toiminnallista, sitten monipuolista ja sitten mahdollisimman paljon niinku ryhmätöitä, että pääsisi niinku tutustumaan kanssaopiskelijoihin. Ja sitten totta kai jos olisi muutaman kaverinkin, niin ei sekään haittaisi. Ja sitten oikeastaan aika samat siitä työltäkin, että sitten ehkä lisäsi siihen niinku tämmöisen mahdollisimman ihmisläheisen niin kuin lähestymisen. Ja sitten millaisia haasteita mulla on ollut opiskelussa ja harrastuksissa ja miten olen selvinnyt niistä, niin opiskelussa niin myös esiintymistilanteet tuotti mulla aina vähän ongelmia. Mutta kyllä mä niistä yleensä hyvin sit loput selvisi ja se tietysti kehittyi mitä pidemmän menin kouluissa. Ja no harrastuksissa niin haasteita, niin ei nyt restautoitu tuu kyllä oikein mieleen mitään varsinaisia haasteita, että mun mielestä mä oon aika hyvin aina selvinnyt kyllä harrastuksissa. Sitten mitkä sujuu hyvin opiskelussa ja harrastuksissa, niin no koulussa mä oon aina tosi täsmällinen, että kaikki tehtävät mä palautin aina mahdollisimman huolellisesti ajoissa. Ja sitten mun mielestä mä olin aika hyvä niin kuin kaikissa ryhmätöissä, tulin hyvin ihmisten kanssa toimeen. Ja harrastuksessa niin mä olin aina mun mielestä ainakin semmoinen reipas ja aloitteellinen ja semmoinen niin kuin muita kannustava. Että ne ehkä päällimmäisenä. Ja sitten vielä, että pystynkö uimaan yhtämittaisesti ilman taukoja 200 metriä ja miten arvioit oman uimataitosi, niin pystyn uimaan 200 metriä ilman taukoja ja sanoisin, että mun uimataito on varsin hyvä, että semmoinen perushyvä. Siinä kaikki. No niin, tää on nyt tää ohjausosio tästä videosta. Eli hyvää maanantaita vaan kaikille ja tervetuloa tänne tämän viikon tennistunnilla. Tänään voisi keskittyä teniksen 2 peruslyöntiin, eli kämmenen ja rystyyn. Mutta jos käistää kenttä muutaman kerran ympäri rauhallisesti, niin saatte vähän jäseniä lämpimiksi. Joo. Ja mä ajattelin, että mä heitän teille palloja kämmen ja rystykulmiin, molempiin 2. Ja vaikka aloitatte ensin kämmenellä, lyötte kämmenen, sitten juoksette ja lyötte rystyn ja sitten sama homma uudestaan, kämmen ja rysty. Eli kämmenessä niin vasen käsi niin ohjaa sinne, että on se pallon lyödä, jousto polvista ja sitten hyvä swingi ja saatto ylös. Ja sitten rystyssä oikeastaan sama, eli hyvä jousto polvista ja swingi ja saatto ylös. Ja nimenomaan lyökää silleen, että maila lähtee tuolta, sitten se tulee tuolta alhaalta ja nousee sitten ylös ja se tuo semmonen yläkierre siihen palloon. Rystyllä sama homma, eli noin. Ja lyökää molemmat lyönnit linjaa. Sitten voitaisiin ottaa vähän syöttölämmittelyä myös. Eli syötössä vaan niin palloheitto. Sitten lyötte mahdollisimman ylhäältä sen pallon ja sitten
Baara tippuu tänne alas. Tuonne sivulle kyljen kohdille. Sitten voisi ottaa vähän peliä loppuun. 2 peliä. Joo. Hyvä tunti tänään. Nähdään ensi viikolla.